Niin ihmiset, edessänne te näette herkkujen herkku. Tää on kirjaimellisesti herkkujen herkku. Täällä on kuulkaas paprikaa, riisiä. Täällä soosissa, täällä on perunaa, täällä on kanaa. Sitten täällä on herkkusieniä ja koskenlaskijaa. Siis tämä pojalla on herkkupäivä ollut tänään. Nyt herkutellaan tosiaan. Tää on kirjaimellinen herkkujen herkku siitä, kun täällä on herkkusieniäkin. Niin jos täällä on herkkusieniä, niin silloin sen on pakko olla herkkujen herkku.